Veljekset miettivät kostoa ja keskustelevat laista ja oikeudesta. Aika saunan saimme, mutta aiomme kostaa heidän kaiken vääryyden. Heitä kostakaamme aina ytimiin asti. Miksi meidän täytyy kostaa? Käykäämme lakiin ja oikeuteen. Ensimmäisen toukalaisen, jonka saan kynsiini, syön kitaani elävältä. Kurja veljeni, aiotko sinä koskaan joutua taivaan perilliseksi? Mitä huolin taivaasta? Ellen saa nähdä verta ja rapaa. Se kosto lankeaa takaisin omaan niskaamme, mutta lain tuomio rankaisee heidät. Mutta lain kautta ei tule kärsimään heidän selkänsä näistä haavoista, joita kannamme. Pois mielestämme verinen kosto ja turvatkaamme lakiin. Loppukevennys. All got along, they probably got me down by the end of the song. Seem like the whole city go against me. Every time I'm in the street, I hear yak, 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 yak.